oikea eri pitkä, 200. Oikea loiva 100. Oikea täys 100. Nyppy 20, vasen eri pitkä, 30. Huom, oikea nopee, pitkä. Silta vasen täys yli nyppylän 150. Pitkä nyppy täys 30. Oikea loiva pitkä kiristyy 50. Nyppy oikea laita täys minus 30. Vasen loiva pitkä yli nyppylän. Jatkuu vasen täys 100. Vasen täys yli nyppylän 110. Oikea eri. Jatkuu oikea eri yli nyppylän keskeltä 20, huom oikea nopee, yli nyppylä 50. Vasen eri, jatkuu vasen täys 50. Nyppy keskeltä täys miinus 30, vasen eri 70. Vasen täys miinus, nyppy oikea eri 150. Huom, nyppy oikea laita 20, vasen eri sumppu. Oikea täys yli nyppylä 110, huom oikea nopee. Vasen eri. Oikea eri kivi 10, vasen nopee. Nyppy 20, oikea eri 110. Nyppy 10, oikea koo sumppu. Huom, vasen eri yli nyppylä 100. Huom, nyppy vasen laita 20, oikee K, pirun pitkä yli nyppylä. Vittu se tulee, anna mene pellu. No, kaksi kertaa samassa paikassa nyt piti ajaa, vitu. Siitä.